Opinnäytetyöni otsikko on Optimization in Semi-Supervised Classification of Multivariate Time Series. Sovelluskohteita tässä työssäni oli Australian viittomakielen viittomien tulkinta ja allekirjoitusten väärennösten tunnistaminen. Tässä minun opinnäytetyössäni yhdistyy aikasarjat ja osittain ohjattu luokittelu. Aikasarja on joukko peräkkäin tehtyjä havaintoja. Esimerkiksi viittomakielen tulkitsemisessa sensorit mittaa useita kertoja sekunnissa käden asennon. Osittain ohjattu oppiminen pyrkii hyödyntämään ihmisen kykyä tulkita dataa ja tietokoneen laskentatehoa. Esimerkiksi väärennettyjen allekirjoitusten tulkitsemisessa ammattilainen osaa erotella joukon allekirjoituksia aidoiksi ja väärennetyiksi. Ja sitten tietokone opettelee tunnistamaan sen aidon allekirjoituksen näiden muutaman esimerkin avulla. Työssäni minä kehitin menetelmän, joka kykenee aikasarjojen osittain ohjattuun luokitteluun. Tämä kehittämäni menetelmä on vertailukelpoinen aiemmin tutkimuksessa esiteltyjen menetelmien kanssa, joissain tapauksissa jopa hieman parempi. Toinen havainto, jonka tein, liittyy tähän moniulotteisten aikasarjojen piirteen irrotukseen. Sellaiset menetelmät on melko alkeellisella tasolla vielä ja minun työni hyötyi tästä piirteen irrottamisesta, mutta minäkin, jolla ei ole aiempaa kokemusta Australian viittomakielestä, niin osasin valita datasta sellaiset piirteet, jotka toimi paremmin luokittelussa kuin nämä, mitä eri menetelmiä kokeilin. Työni on hyvin teoreettinen, niin se tarkoittaa, että sitä voidaan soveltaa hyvinkin erilaisissa sovelluskohteissa. Esimerkiksi sydänkäyrän tulkitseminen, tuotantolinjan laadunvalvonta voi olla, kasvon tunnistus, aktiivisuusrannekkeen mittausten tulkinta, sähkönkulutuksen seuranta ja liikenteen ohjaus on tällaisia sovelluskohteissa, mistä syntyy aikasarjadataa. Ja näissä tilanteissa tätä minun menetelmääni voidaan hyödyntää.